Nyt tehdään Rubikin kuutioarnsseja. Odottakaas. Minä laitan teidät. Eli siis Rubikin kuutioarnsseja. Sitten vähän Pokemon-boksia arnsseja. Saksiarnsseja. Ne tehtyy sitten vaikka futakorttiarnsseja. Ja skinarnsseja. Heippa! Okei, pokekortteja. Ja nyt! Ui, melkein tuli Flareon tai Charizardi. Ihan hyvä. Entäs taas Charizardi? Ja nyt! Grain Ninja, tosi hyvä. Okei, uusi. No niin, Mewtwo. Ei olisin halunnut Mewtwo. Nyt. Ui, Mulerest EX. Ja tuleeko muita, katsotaan. Jes, Pikachu-päkki uusi. Ja tuleeko Blastoise? Ja Blastoise EX, yes. Uusi. Ja taas. Tuleeko taas Blastoise? Eevee, hieno Special Illustration. Raichu. Katsotaan mitä tapahtuu 2025. Ensin mä menen vankilaan. Törmään. Vankilaan. Ja kuolen.